Moi! No niin, nyt me on päästy kuulkaa loppusuoralle. Enää pikainen kertaus tärkeimpiin käsitteisiin. Sitten kertaustesti, parikymmentä monivalintaa. Ja sitten itsearviointiosio. Ja siinäpä se sitten onkin tämä kurssi kasassa. Mutta tsekataan ekaksi tosiaan vielä kerran ihan ne ydinasiat, mitkä olisi pitänyt oppia. Kemia on luonnontiede, kuten vaikkapa fysiikkakin. Luonnontieteitä tutkitaan tekemällä havaintoja, kokeita ja mittauksia. Kemiassa tutkitaan aineiden ominaisuuksia, selvitetään aineiden koostumusta ja valmistetaan uusia aineita. Kemia ei kuitenkaan kuulu vain tieteentekijöille, vaan kemia löytyy monista ammateista. Esimerkiksi leipurin työssä leivonnaisen kohoaminen, mureus ja sitkeys on seurausta jauhojen tai kohotusaineiden kemiallisista ominaisuuksista. Tai kun kampaaja värjää hiuksia, hiuksissa tapahtuu kemiallisia reaktioita. Tai lähihoitaja jakaa lääkkeitä, niin lääkkeethän on useimmiten laboratoriossa valmistettuja kemikaaleja. Myös vaikkapa kosmeettisten aineiden tai maalien valmistus on kemiaa. Kotona tiskatessa ja pyykkiä pestessä käytetään pesuaineita tai aamuisin hampaita harjatessa fluoripitoisella hammastahnalla, niin hammastahnan ja hampaiden välillä tapahtuu kemiallisia reaktioita. Aineet voidaan luokitella kahteen ryhmään, puhtaisiin aineisiin ja seoksiin. Puhtaassa aineessa kaikki aineen rakennusosat ovat samanlaisia keskenään. Puhtaalla aineella on myös kemiallinen nimi sekä aineelle ominaiset sulamis- ja kiehumispisteet. Luonnossa puhtaita aineita on vain vähän. Suurin osa luonnon aineista on erilaisia seoksia. Seos koostuu useista erilaisista rakenneosasista. Siinä on sekoittuna keskenään useita puhtaita aineita, jotka voivat olla kaasuja, nesteitä tai kiinteitä aineita. Seoksella ei ole kemiallista nimeä eikä tarkkoja sulamis- ja kiehumispisteitä, vaan ne vaihtelevat seoksen koostumuksen mukaan. Puhtaat aineet jakautuvat alkuaineisiin ja yhdisteisiin. Mikäli jossakin aineessa kaikki atomit ovat samaa lajia, kyseessä on alkuaine. Esimerkiksi kupari on alkuaine, koska se sisältää vain yhdenlaisia atomeja, kupariatomeja. Tai tuossa kuvassa oleva kulta sisältää kulta-atomeja. Kemiallinen yhdiste taas koostuu kahdesta tai useammasta keskenään reagoineesta eri alkuaineista. Esimerkiksi puhdas vesi on kemiallinen yhdiste, joka sisältää kahta alkuainetta, happea ja vetyä. Seokset taas voivat olla heterogeenisia eli sekakoosteisia, tai homogeenisia eli tasakoosteisia. Heterogeenisessa seoksessa eri ainesosat voidaan havaita, eikä seos ole kauttaaltaan samanlaista. Homogeeninen seos on puolestaan kauttaaltaan samanlaista, eikä seoksen muodostavia ainesosia ole havaittavissa edes mikroskoopilla. Alkuaineet tosiaan ovat kaikkien aineiden perusosia. Alkuaine sisältää siis vain yhden lajin atomeja. Atomin massasta suurin osa on ytimessä, jossa ovat protonit ja neutronit. Elektronit sijaitsevat ytimen ympärillä elektroniverhossa. Protonit ja elektronit ovat varautuneet sähköisesti. Protoneilla on positiivinen sähkövaraus ja elektroneilla negatiivinen. Neutronit ovat sähköisesti neutraaleja. Perustilassa olevassa atomissa on yhtä monta protonia ja elektronia. Näin positiivinen ja negatiivinen sähkövaraus kumoavat toisensa ja atomi on ulospäin sähköisesti neutraali. Elektronit
sijaitsevat ytimen ympärillä olevilla elektronikuorilla, jotka yhdessä muodostavat elektroniverhon. Elektroniverhon rakenne määrää atomin kemialliset ominaisuudet ja uloimman elektronikuoren rakenne sen, miten atomi osallistuu kemiallisten sidosten muodostamiseen. Jokaisella alkuaineella on yksi tai kaksi kirjaiminen kemiallinen merkki. Lisäksi jokaisella alkuaineella on järjestysluku, joka on sama kuin protonien lukumäärä alkuaineen atomissa. Perustilassa siis myös elektronien lukumäärä. Kaikki alkuaineet on järjestetty jaksollisen järjestelmän taulukkoon. Alkuaineen paikka jaksollisessa järjestelmässä määräytyy sen mukaan, montako elektronia sillä on elektroniverhossaan ja miten ne ovat järjestäytyneet eri elektronikuorille. Ryhmät ovat jaksollisen järjestelmän pystyrivejä. 8 korkeinta ryhmää ovat pääryhmiä. Saman pääryhmän alkuaineilla on yhtä monta ulkoelektronia. Atomithan reagoivat niillä ulkoelektroneillaan ja niinpä saman pääryhmän alkuaineilla on samankaltaiset ominaisuudet. Jaksot taas ovat jaksollisen järjestelmän vaakarivejä. Jokainen jakso kuvaa yhden energiatason eli elektronikuoren täyttymistä. Edettäessä yhtä jaksoa vasemmalta oikealle, atomin uloimmalle energiatasolle tulee aina yksi elektroni lisää. Samalla tietysti ytimeen tulee yksi protoni lisää, eli myös atomin järjestysluku kasvaa aina yhdellä. Jakson numero siis kertoo elektronikuorten, miehitettyjen elektronikuorten lukumäärän. Tavallisin tapa luokitella alkuaineet on jakaa ne metalleihin, epämetalleihin ja puolimetalleihin. Suurin osa alkuaineista on metalleja. Metallien yhteisiä ominaisuuksia ovat sähkönjohtavuus, sitkeys, muokattavuus, metallin kiilto ja hyvä lämmönjohtokyky. Elohopeaa lukuun ottamatta kaikki metallit ovat huoneen lämpötilassa kiinteitä aineita. Epämetalleista useat taas ovat huoneen lämpötilassa kaasuja, kuten vetyhappi ja typpi. Kiinteät epämetallit, esimerkiksi rikki ja hiili, ovat hauraita. Ne eivät myöskään kiillä metallin tavoin. Joitakin aineita sanotaan puolimetalleiksi, koska niillä on sekä metallien että epämetallien ominaisuuksia. Tunnetuin puolimetalli on pi. Se on tämä alkuaine, jonka järjestysluku on 14, Si, pi. Yhdisteet voidaan jakaa kahteen ryhmään, ioniyhdisteisiin ja molekyyliyhdisteisiin. Alkuaineiden välille muodostuvia yhdisteitä voi päätellä jaksollisesta järjestelmästä, mihin pääryhmään alkuaine kuuluu ja onko se metalli vai epämetalli. Kun metalli ja epämetalliatomi reagoivat keskenään, muodostuu yleensä ioniyhdiste eli suola. Ioniyhdisteen pitää koossa ionisidos. Ionisidoksessa sähkövaraukseltaan vastakkaismerkkiset ionit vetävät toisiaan puoleensa. Ja ionisidos syntyy, kun metalliatomi luovuttaa ulkoelektroninsa epämetalliatomille. Molemmat atomit saavat oktetin ja muuttuvat ioneiksi, joilla on vastakkaiset sähkövaraukset. Epämetalliatomien reagoidessa keskenään muodostuu yleensä molekyyliyhdiste. Molekyyliyhdisteessä on kovalenttisia sidoksia. Kovalenttinen sidos syntyy, kun kaksi epämetalliatomia antavat toisilleen ulkoelektronin yhteiseen käyttöön niin, että se on molempien atomien käytössä samanaikaisesti. Molemmat epämetalliatomit saavuttavat oktetin. Kovalenttista sidosta kuvataan lyhyesti viivalla. Kovalenttisia sidoksia on molekyyliyhdisteiden lisäksi myös alkuainemolekyyleissä. Kemiallinen reaktio on tapahtuma, jossa aineiden rakenneosien atomit järjestyvät uudelleen. Aineet muuttuvat toisiksi aineiksi.
lähtöaineet muuttuvat reaktiotuotteiksi. Ja nämä reaktiotuotteet poikkeavat usein lähtöaineista niin ulkonäöltään, olomuodoltaan kuin kemiallisilta ominaisuuksiltaankin. Kemiallista reaktiota kuvataan reaktioyhtälöllä. Lähtöaineet kirjoitetaan reaktioyhtälön vasemmalle puolelle ja reaktiotuotteet oikealle. Lähtöaineiden ja reaktiotuotteiden väliin piirretään reaktionuoli, joka kuvaa reaktion suuntaa. Nuolen kummallakin puolella on oltava yhtä monta atomia kutakin alkuainetta, sillä kemiallisessa reaktiossa ainetta ei voi hävitä eikä muodostua tyhjästä. Palaminen on kemiallinen reaktio, jossa palava aine reagoi hapen kanssa. Samalla vapautuu lämpöä. Palavan aineen ja hapen välisessä reaktiossa syntyy palamistuotteita, joita sanotaan oksideiksi. Liekillisen palamisen perustekijät ovat palava aine, happi ja riittävän korkea lämpötila. Tuli sammuu, jos yksikin näistä palamisen perustekijöistä puuttuu. Paloturvallisuuteen on kiinnitettävä huomiota käsiteltäessä syttyviä ja hapettavia aineita. Helposti syttyviä kemikaaleja ovat sellaiset nestemäiset aineet ja valmisteet, joilla on hyvin alhainen leimahduspiste. Esimerkiksi bensiini. Bensiinistä haihtuvat höyryt syttyvät erittäin herkästi, joten bensan läheisyydessä tulen käsittely, kuten tupakointi, on ehdottomasti kielletty. Syttyviä on myös sellaiset aineet, jotka ilmassa ympäristön lämpötilassa ilman ylimääräistä energianlisäystä voivat itsestään kuumentua ja syttyä palamaan, sekä kiinteät aineet, jotka voivat syttyä palamaan, kuten kuparijauhe, ja sitten sellaiset aineet ja valmisteet, jotka veden tai kostean ilman vaikutuksesta muodostaa vaarallisia määriä helposti syttyviä kaasuja. Hapettavia kemikaaleja taas on aineet ja valmisteet, jotka voivat aiheuttaa voimakkaasti lämpöä vapauttavan reaktion muiden, erityisesti näiden syttyvien aineiden kanssa. Hapettavat kemikaalit eivät siis itse pala, mutta voivat sytyttää muita aineita palamaan. Reaktio voi olla myös räjähdysmäinen. Räjähteet eivät tarvitse ulkopuolista happea aiheuttaakseen reaktion, jossa vapautuu lämpöä ja kehittyy nopeasti kaasuja. Räjähteet voivat räjähtää iskun, hankauksen, avotulen tai muun sytytyslähteen vaikutuksesta. Paineenalaiset kaasut taas voivat räjähtää kuumennettaessa. Kaasut nimittäin pyrkivät lämpölaajenemaan ja kun ne eivät mahdu lämpölaajenemaan, niin paine kasvaa entisestään ja paineen kasvu voi räjäyttää säiliön. pH-asteikko kuvaa vetyionien eli H+-ionien eli protonien määrää vesiliuoksessa. Mitä pienempi liuoksen pH on, sitä enemmän siinä on vetyioneja ja sitä happamampi se on. Aine on hapan, jos pH on alle 7 ja emäksinen, jos pH on yli 7. Kun hapan ja emäksinen liuos reagoivat keskenään, tapahtuu neutraloituminen. Syntyy vettä ja suolaa. Neutraali pH on 7. Hyvin happamat ja hyvin emäksiset aineet syövyttävät sekä elävää kudosta että materiaaleja. Joutuessaan kosketuksiin ihon hengityselinten silmien tai ruoansulatuskanavan kanssa ne aiheuttavat palovammaisia vammoja. Syövyttäviä aineita käsiteltäessä on syytä käyttää suojakäsineitä ja työvaatteita ja ennen kaikkea suojata silmät esimerkiksi suojalaseilla tai visiirillä. Useimmiten on myös syytä työskennellä vetokaapissa, sillä monet syövyttävät aineet höyrystyvät helposti ja höyryt syövyttävät hengityselimiä. Työpaikoilla, joissa käsitellään syövyttäviä aineita, täytyy olla silmäsuihku tai silmänhuuhtelupulloja.
Pääkallomerkillä merkityt kemikaalit ovat välittömästi myrkyllisiä, jos niille altistuu suun tai ihon kautta tai hengitysteitse. Tällä merkillä varustetut kemikaalit voivat olla tappavia. Krooninen terveyshaittamerkki kertoo kemikaaleista, jotka aiheuttavat pitkäaikaisia vaikutuksia, kuten syöpää, perimävaurioita, hedelmällisyyden heikentymistä tai sikiövaurioita. Tällä merkillä merkitään myös kemikaaleja, jotka aiheuttavat myrkkyvaikutuksia tietyissä kohdeelimissä, tai aspiraatiovaaran, eli keuhkon vetämisen ja kemiallisen keuhkokuumeen vaaran. Huutomerkillä merkityt terveyshaittaa aiheuttavat kemikaalit aiheuttavat iho- ja silmäärsytystä, allergisia ihoreaktioita, hengitysteiden ärsytystä, uneliaisuutta tai huijumausta. Vähän isompina annoksina tai pitoisuuksina ne voivat olla myös välittömästi myrkyllisiä. Arvioitaessa kemikaalien aiheuttamia ympäristövaaroja selvitetään ensinnäkin sitä, kuinka myrkyllisiä ne on esimerkiksi vesieliöille tai miten ne estää eliöitä lisääntymästä. Lisäksi on tärkeää tuntea kemikaalin taipumus kerääntyä elimistöön, erityisesti rasvakudokseen ja elimiin, sekä pysyvyys esiintymisympäristössä, kuinka kauan kestää ennen kuin aine häviää ympäristöstä. Ja sitten tämmöinen rikastuminen ravintoketjussa. Monet pysyvät ympäristömyrkyt kulkeutuvat ravintoketjuissa niin, että ravintoketjun huipulla olevat petoeläimet sisältävät ympäristömyrkkyjä moninkertaisen määrän verrattuna ravintoketjun alkupäässä oleviin eliöihin. Kemikaalien aiheuttamia ympäristöhaittoja vähennetään tekemällä järkeviä valintoja kemikaaleja hankittaessa. Nyt tämän pikakertauksen jälkeen pääsit tosiaan tekemään sen kertaustestin, josta voi saada 20 pistettä. Aikaa on 40 minuuttia, mutta tällä kertaa sen testin saa tehdä vain yhden kerran. Mutta koska valtakunnallisten tutkintojen perusteiden mukaan fysiikassa ja kemiassa täytyy osata arvioida oman alan kemian osaamistaan, niin siellä on myös itsearviointitehtävä, joka on pakollinen arvosanan saamiseksi, mutta jota kuitenkaan ei pisteytetä, eli se on hyväksytty, hylätty. Ja siinä itsearviointitehtävässä sinä mietit, miten hyvin olet ymmärtänyt asiat, ja kuinka voit siirtää tässä oppimiasi kemian taitoja muihin asiayhteyksiin, kuten toisiin oppiaineisiin ja työelämään. Arviointiasteikkohan sitten oli tällainen. Ja pisteistä 90 olet jo voinut saada näistä 9 aiemmasta 10 pisteen testistä. Ja tämän kerran testistä voi sitten tulla 20 pistettä, koska tällä kertaa on 20 monivalintakysymystä. Itsearviointiosio on nyt sitten avoimena kysymyksenä, se on pakollinen, mutta sitä ei pisteydetä. Ja sitten minä luen 9 avointa vastaustasi, niistä voit kustakin saada 10 pistettä, eli yhteensä 90 pistettä. Nyt sun täytyy huomata, että kun Omnia tekikin kesken kaiken tällaisen linjauksen, että kaikki verkkokurssit avattiinkin kaikille, eli osallistujamäärää ei rajoitettukaan, niin tällä kemian kurssilla verkossa on todella paljon opiskelijoita, ja minulla pyörii siis lähiopetuskin, eli se kestää aikansa, kun minä luen ne teidän kaikki avoimet vastaukset. Nyt jos jollakulla on kiire valmistumisen vuoksi, niin kannattaa laittaa Vilmasta Moodlessa siitä viestiä, niin yritän heidän vastauksensa sitten korjata nopeammin. Mutta siellä on nyt satamäärin
niitä tekstejä odottamassa, että kerkeisin ne lukea. Kiitos sinulle, kun olet jaksanut seurata opetusta tänne asti ja oikein mukavaa jatkoa. Moi!